ollaan Hailuotoon matkalla. Thought I'd fly over my own state. Something about those city lights were calling out my name. Now mama, don't you cry. Nyt on pitkä silta. Know there'll come a day where I come visit you at home. And if I never stay, the same old now welcome sound pop. Näyttää ihan siltä niin kuin pitempään ollut jo käytössä. Asfaltti on noin. Onkohan ne asfalto on nyt tämän pikkuhiljaa sitten, että se on vain valmistunut sitä mukaan. This concrete tree line's got my head up in the clouds. A good thing that I got my roots back in steady ground. With the same old small church parking lot, I cried when Bobby tied the knot. By God, we never thought he'd give her his last name. Or the ring that I won on the night that we once stayed 14 to 9. Those Friday football lights sure did feel like fame. This big world will always change, but the small town will stay the same. Fuck these freeways, let the freedom. Thought I'd leave and find my way. When this big map tide breaks me down, I go back to. Kyllä se vain oli se uusi silta, kun se vai tunnu niin pitkistä. Täällähän jo tulee saari vastaan. Minä jo hetken epäilin, että ei se ollut se, mutta täällähän on eri tuulivoimalla tää. Ei sitä näköjään muista. This big world will always change, but the small town will stay the same. Maisemathan täällä on ihan niinku suomalaisella maaseudulla. Täällä on ihan maanviljelystä ja kaiken näköistä värkkäystä. Autohan meillä on nyt vähän eri, ei ole hiase tällä kertaa alla, kun siinä rupesi Norjan reissun jälkeen vetonivelen suojakomi yskimään verta pihalle, eli rasvaa rupesi nakkelemaan ulos. Niin otimme laina-autoa suurimmaksi osaksi matkaan tuolta matkan varrelta ja ajelemme tällä nyt tämän reissun. Tiet täällä on vähän mutkaisia ja liikennettä ihan pirusti, niin tänään mä vähän varoa tässä mitä touhuilee samalla. Mutta ajopuolestaan tämä ei ole niinku hiase, ei lähimaikaan, mutta Toyotaan luotamme joka tapauksessa, eli Toyotalla mennään edelleenkin, vaikka henkilöautosta on kyse. Niin Auris, vuosimallia 2008 taitaa olla. Automaatti ja dieseli, niin tällä me pääsemme nätisti kuitenkin perille. Mutta menemme syömään meriahventa ja haukea seuraavaksi. Perämeren kalaa syömään. Nälkähän tässä on pienillä paholaisilla, niin katselemme sitten tuolla ruokapaikalla seuraavaksi.
No se on huomenta aurinkoisesta Hailuodosta. Eli nyt tuli tämmönen reissu. Käytiin uusi silta kokeilemassa, kun semmonen oli avattu, niin oksittiin, että lähdetäänpä käymään. Ja käytiin samalla Oulussa katsomassa suvun uusinta nuorinta jäsentä, joka on pari viikkoa vanha ainoastaan. Niin häntä käytiin tervehtimässä myös tuossa samalla, niin tulimme käymään tässä Hailuodossa. Tämähän on nättiä seutua. Ja vielä näin hyvä kelikin sattui, että ei ollut niin kuin siellä Pykejässä viimeksi. Niin sato vettä kuin aisa. Nyt ei sentään sitä ole. Ainoa mitä tarvitsee ihmetellä, niin on nuo lentävät tiirot, mistä täällä varoitellaan, että ne saattaa olla äkäisiäkin. Ja Kalasovusta mun pakastekontti rupeaa hörskyttämään aina sillä tällä. Nyt pilaa tämän meikäläisen kuvaussession tässä, jos se rupeaa nyt hörskyttämään, mutta toistaiseksi ollut hiljaa. Koiratkin on matkassa tietysti ja alkaa pikkusen olla. Ja vähän heilläkin semmoista reissuväsymystä, kun useampi päivä on ollut autossa. Niin ei pääse niihin normiaskareisiin, se ei ole oikein kiva. Mutta kyllä se tästä. Tänään mennään vielä tuohon syöttelyyöksi ja sitten huomenna puhallaamme sitten takaisin Sallaan. Pirsvagoni on erinäköinen tällä reissulla, kun Hiaseen tuli vähän remont. Eli siellä on suojakumia vetonivelestä menossa sököksi, niin piti käydä siihen ostamassa uusia osia ja otimme laina-auto suurimmaksi osaksi matkaa, niin pääsee varmasti ehjänä perille. Olisi ehkä kestänyt se suojakumi tämänkin reissu, mutta kun se näyttää koko ajan pahenevan, niin en mä rupia sitä riskiä ottamaan, mutta menee vielä se vetonivelki paskaksi sitten sinne samalla reissulla. Mutta ihan... Ui! Koiraa paljon tässä joutessa. Näitä Luovo leirintäalueen näitä pikkumökkejä, tommonen aittahuone, vanha, yksinkertainen, vailla mukavuuksia, mutta muutaman kympi yö ja kyllä siinä köllähtää pari ihmistä ja pari koiraa ihan netisti. Mutta tosiaan sää on nättiä, lokit laulaa ja muitakin lintuja ja sirkkuja ja pirkkuja, vaikka minkä näköisiä kuuluu koko ajan. Mutta lähdemme tästä sitten kuvaamaan vielä sen sillan palatessakin, että minkä näköinen se oli, mutta tälle videolle tuskin tulee juurikaan paljon muuta. Se menee tämä tie koko tämän Hailuodon saaren läpi ja puolivälissä tätä tietä suunnilleen on kuntakeskus sitten, missä on kaikki virastot ja kaupat ja huoltoasemat ja tämmöiset isommat palvelut. Ja ihan tuolla läntisimmässä nokassa Marjaniemessä on sitten enemmän tämmöistä uimarantaa, hiekkarantaa ja majoituspaikkaa ja siellä on se majakka ja on nähtävyyttä sillä lailla enemmän, että pystyy kävelemään rannoilla ynnä muuta huomattavasti enemmän. Täällä oikeastaan kuntakeskuksessa niin näyttää ihan perinteiseltä suomalaiselta metsämaisemalta hyvin pitkälle. Että täällä on puustoa aika paljon kuitenkin ja sopivasti taajamaan tullaankin sitten tässä. I hear you been asking about me, where I've been and where I sleep. Ain't hard to find me if you really want to. Turns past that takes a cool sign. Same podcast, same old boots. Eli nyt mennään niin kuin mannerta kohti tässä sitten tämä taajaman läpi, eli takaisin Oulun suuntaan. Täällä taitaa olla semmonen suunnilleen 1000 asukasta tällä saarella pysyvästi ja näin kesäaikaan sitten varmaan aika paljon enemmän. Yöaikana kävi melkoinen horina, siinä kävi niin sanottuja kääntyjiä siinä tien päässä, missä se majoituskin on. Niin, ja meillä oli se majoituspaikka siinä, niin siinä kyllä surrasi pitkin yötä monennäköistä autoa ja moottoripyöriä ja muita sitten vaikka minkä näköisiä. Oliko se terä? Dieseli halvempaa kuin Sallassa. Mielenkiintoista.
Ollaan kuitenkin saarella 60 kilometriä Oulun kaupungista. Kallista se silti on, 3 euroa. It breaks my heart. You can back it up, girl. Burn it all. You can't leave in a town this small. You can change your mind and not your past. Every mile just feels like moving half. You can change my name in your phone. You can't leave in a town this small. Every red light still knows your car. Siinä oli Milles Place, eli siinä käytiin eilen syömässä meriaffenta, niin oli ihan hyvät eväät, eikä nyt mitenkään kauhia hinnankiroissa. 15,5 euroa ateriana oli, niin oli ihan hyvät. Isokokoista ahventa, 2 kokonaista filettä oli, niin kyllä siinä isommankin miehen nälkä väistyi vähäksi aikaa syrjään. I did it all, I played pretend. I moved the mountains to be your friend. I wanna know if it mattered. I would have gone to war for you. I would have bent the earth in two just to get to our ever after. Something about this has changed. I wanna feel you close again. Don't let go. No, I don't want this to end. Whoa. Remember the start when you break in my heart again like blood on a pen. Would it matter then when everything's Tähän joku kuutio on jouduttu murskettaa ja voi hyvä tää. Alkaa tässä niin vettä. I did it all, I pulled the weight on my shoulders like it was fate. Don't tell me it was for nothing. You told me love wasn't true, 'cause it didn't feel real to a cynic like you. But I'm pretty sure we walked into something. Studio Julmahovissa toukopoukon aikana askarteli ja laulo siinä sitten puhalinkoskettimilla, että meri Kreikan meri. Ja tässähän voisi laulaa samalla lailla, että meri perän, perämeri. Täällä tuulivoimaa tuotetaan 1 mylly 4 pyöri. Aika tyyni aamu on. Sillä näkyy Oulun silhuettia tuolla ja Riutun sillan yli mennään vielä vanhan Lossirantaan ja mantereelle takaisin. Lossit on pysyvästi parkissa siellä. Nuo muutaman kerran kerkesi tämän välin sahatakin. Näin sitä ollaan mantereella takaisin. Joku painottaa suunnilleen 65 vuoden volokkari 1600. Kunnon perämoottoripäristin taitaa olla tuo vehis. Tuossa oli just tismalleen samanlainen hiase. Ollaan tässä Haukiputtaalla elämänsulustuttajan kirpputorilla asioimassa. Niin täsmälleen samanlainen hiase kuin meikäläisellä, mutta semmonen 2 vuotta auringon polttavan pressun vihreä. En kerännyt videota saada, kun hitoksen mikrofoni ei suostunut lähtemään käymään, niin en saanut sitä oikein videolle otettua sitten, mutta semmonen. Minä voisin ottaa hiasen tämmösen sisusta, niin kuin on tässä Auriksessa. Tämä on 2008 muistaakseni
automaattivehe ja automaatti-ilmastointi 2 alueinen, niin tämä voisi olla nätti kyllä. Täällä on mukava ajella. 1.4 dieseli taitaa olla. Mutta tämäkin on täysin ongelmaton auto käytännössä ollut. Ei niinkö mitään. Aika kauan ollut jo itse asiassa omistajalla. Niin ei ole kyllä mitään ongelmia ollut tämän kanssa. Että yllättävän raikkaasti kulkee 1.4 dieseliksi minun mielestä. Ja on tässä sporttimoodi. Ja tuosta kun napauttaa, niin vaihteesta menee sporttitilaan ja rupeaa löylyä löytymään niin sanotusti. Täällä on näitä ihmisiä paljon enemmän kuin Sallassa, niin meinaa vähän ahistaa välillä. Tottunut siihen, että joka kaupassa on enemmän kuin 3 asiakasta. Mutta semmoistahan se on, kun lähtee tänne Maallikkyliin. Eihän tänne pakko ole kenenkään lähteä. Itsehän minä on tänne haalautunut taas. Että siinä mielessä. Mutta. Tänään syötteelle. Siellä on hiljasta kuin hauassa. Ainakin toissapäivänä oli. Me oltiin käytännössä keskenämme melkein lailla siellä. Että siellä oli rauhallista. Mutta siellä on taas saunallinen mökki. Yes. Tsemppiä siihen. Päästään kylpemään. Ja tuo eilisiltainen oli niin askeettinen, että se taas muistutti, kuinka mukava siitä on maksaa 20 enemmän ja saa ihan nykyaikaiset mukavuudet käyttöön. Telttailemaan meikäläisistä ei enää oikein kyllä olisi, vaikka muutenhan tuolla maastossa tulee vietettyä aikaa, mutta telttailemaan ei oikein innostas enää lähti. Ui, tuolla se hiasen nyt menee. Se olikin harmaa, eikä vihreä. Maasto harmaa. Mutta ihan samanlainen, just samanlainen kampi kuin meikäläisellä. Hieno peli. Kyllä sillä Highloadissakin näinköhän 3 vai 4 hiasea siellä. Kyllä niitäkin vain on. Sillä pääsi. Muilla ei aina pääse. Mutta tämmönen. Jatketaanpa tästä.